kohta löysät lousuissa, kun Sani metelee tohon kyyliin. No mennään nyt sitten. Hei, laita turvavyö kiinni sitten, joko. Se on täällä seinässä kiinni ja tarvitse muualla. Ai, se on jo seinässä kiinni valmiiksi, se on. Hei, hei, mitä happened? What happened? Aaaaah! Ai, perjän päivä! Hei, hei, kuule! Au! Nyt sattu kyllä hanuriin siihen paljon. Mä tiedän, mistä tämä johtuu. Sä kiusaat koko ajan tätä meidän henkilökuntaa, niin Sani vähän nyt antaa sulle pikkusen niin kuin takas. No voi kiitos, Sani, paljon. Sitä kutsutaan palautteeksi. Saat palautetta. No, otetaan nyt kerran vielä, niin ehkä se sitten pörikin siitä tauttuu. Ja muista tosiaan, että turvavyö täytyy olla aina kiinni. Muuten... Hei, mitä sä teet? Ei sillä voinut jäädä! Ai, sulla meni pupu pöksyyn kuitenkin ja 3.5 katkoon koko ajan. Yhtään ei pelkästään. No, joka tapauksessa pöriä. Sain kyydityksensä ja näin tarjolle kyydityksen. Sani Pyykkä. Ei pakko kuulla. Pöriä Oksani. Oksani. Kiitos paljon. Luotaa tuo. Mut pöriä, hei. Mitä? Mitä sä lupasit tossa ennen tätä numeroa? Mä en muista mitään, kahveelle pitää päästä. Sä lupasit, että sä ajat autolla kahdella pyörällä, oliko se? Enhän luvannut, kukaan ei muista, ei. Kyllä. Hyvä. Kuka haluaa nähdä pörjän autolla kahdella pyörällä? Kaikki melkein.